Ja niin kuin tässä oli puhetta, niin monesti roastissa niin mietitään, minkä näköinen joku on. Ja, niin Vannu, susta ei tule mieleen kukaan. Sä oot vaan niin paskapökäli, jolla on rillit. Sä oot sellainen köyhän miehen messias. Ja kun Jeesus muutti veden viiniksi, sä muutat kolikot keskikaljaksi. Jeesus väitti nousseensa kuolleesta. Sä väität nussineesi 1000 naista. Tapahtia takahuoneessa. Tässä tapauksessa mä uskoisin Jeesukseen. Jos ette huomanneet, mutta Vallulla on ranteessa tommoset prätkäketjut. Kyllä, niin on helvetin kätevä. Ne ei irtoa meinaa. Se on tosi kätevää, niin Vallulle ei tarvii valaa mitään betonisappaita, kun haluu heittää sen koleraan. Sinne se menee kädet edelleen. Vallu, sulla on kyljessä tatuoituna, luin lehdestä, kaikkien sun panemien naisten nimet. Niinpä. Kaikkien sun panemien ex-naisten nimet. Paras pano on tatuoitu kuulemma isolla keskelle rintaa. Äiti. Paras pano ikinä! Kyllä, äitikin on varmaan samaa mieltä. Sä olit kova sana joskus yli 10 vuotta sitten. Silloin joskus 20 vuotta sitten. Mä kuulin, että Joni Nikula kysyi sulta jollain festarilla, että mitä sä teet työksessä. Ja sä vastasit kännissä, juontajaan. Ja niin susta tuli juontaja.